Moikka! Katsotaanpas lähellä.fiin hallintanäkymää. Ihan aluksi kirjaudutaan sisään. Klikkaamalla kirjaudu sisään. Sitten syötetään rekisteröitymisen yhteydessä annetut yhteystiedot. Kun me kirjaudutaan sisään, niin ensimmäisenä me saavutaan hallintanäkymään. Hallintanäkymä on jaettu 4 eri välilehdelle. Ensimmäisenä se, missä lukee teidän organisaation nimi, se on tämä hallinnan etusivu. Sitten on toimintailmoitukset välilehti, organisaatiovälilehti ja viestiarkisto. Tässä hallintanäkymän etusivulla teille kerrotaan ensin, mistä lähellä.fiissä on kyse. Sitten meillä on listattuna muutama meidän tärkeimmistä integraatioista tässä, eli muutamia paikkoja, jonne tieto siirtyy lähellä.fiistä samalla ilmoituksella. Tämän perustiedon alapuolella meillä on sitten pääsy käyttöoikeuspyyntöjen hyväksyntään. Sitten meidän järjestelmässä sisällä lähetetyt viestit näkyy täällä ja sitten omat toimintailmoitukset näkyy listassa myös tässä. Ensin näkyy julkaistut toimintailmoitukset ja niiden perässä numero, joka kertoo, että kuinka monta kertaa kyseinen ilmoitus on avattu lähellä.fi-palvelussa. Sitten sen jälkeen on vielä lista ilmoituksista, jotka on vielä luonnostilassa, eli joita ei ole julkaistu. Näihin tietoihin päästään tarkemmin käsiksi sitten tuolla välilehdillä. Eli toimintailmoitukset välilehdellä saatte listauksen oman organisaation toimintailmoituksista. Niitä voi selailla tästä joko listana sillä tavalla, että siinä on kaikki näkyvissä, tai voi käyttää erilaisia suodatusvaihtoehtoja. Niitä voi järjestää luontipäivämäärän mukaan tai päivityspäivämäärän mukaan, ilmoituksen tilan mukaan, tyypin mukaan tai jopa sen mukaan, että mitä maantieteellistä aluetta kyseinen ilmoitus koskee. Tältä toimintailmoitussivulta myös pääsee tekemään sen lähellä.fi-palvelun kaikkein tärkeimmän toimenpiteen, eli toimintailmoituksen luomisen. Katsotaan siitä tarkemmin omalla ohjevideollaan. Organisaation välilehdellä pääset tarkastelemaan ja päivittämään organisaatiosi perustietoja. Eli rekisteröitymisvaiheessa organisaatiosta tarvitsee ilmoittaa vain ihan pakollisimmat tiedot, joista sitten jälkikäteen voi käydä täydentämässä täällä organisaatiovälilehdellä. Eli toimialoja voi muuttaa täältä, organisaation tyyppiäkin voi vaihtaa, Y-tunnuksen voi syöttää täältä jälkikäteen, organisaation logo voi syöttää täältä tai päivittää osoitetietoja tai syöttää sosiaalisen median kanavat. Muutosten jälkeen kannattaa muistaa painaa tallenna nappia. Ilmoituslomakkeesta pääsee sitten tuonne toimintailmoitusvälilehdelle ja luomaan niitä toimintailmoituksia. Viestiarkisto välilehdeltä pääsee tarkastelemaan järjestelmän sisällä lähetettyjä viestejä. Meillä silloin tällöin tiedotetaan järjestelmään tulleista muutoksista ja parannuksista ja uusista integraatioista täällä viestityökalun sisällä tai tämän järjestelmän sisällä. Teille tulee sähköpostiin sitten ilmoitus, kun tulee uusia viestejä tänne niin pääsee katsomaan meidän tiedotusta täältä. Tämä ei ole varsinaisesti uutiskirje. Tiedotamme täällä tärkeimmistä teknisistä muutoksista. Ja seuraavaksi kannattaakin sitten siirtyä toimintailmoituksen luomiseen.